Nyt toi Viikinkin laiva. Näytä sä nyt sitten meille mallia. Anne lupas lähteä kaveriksi. Okei. Jukka eikä. Jostain syystä ei. Minä en tule Viikinkin laivaan. Seuraavalle kierrokselle mennään nyt vielä. Tulee laivamatkasta, jos niinku laivassa vastuussa olevat ohjaavat henkilöt on kännissä. Eli niinku, ei toista. Se oli kuitenkin 4/5. Kaikesta huolimatta. Kaikesta huolimatta. No, 3-tähden klassikko ei kovin hurja, mutta jälleen kerran kanssamatkustajien reaktiot nosti kokemuksen sinne 5-tähden luokkaan.